Terve! Nimi on Josi Winter ja mä oon ollut täällä Sarankulman lehtipainossa töissä viimeiset 12 vuotta. Ja tämän videon tarkoituksena on jättää meidän Koconic-kööristä, meistä kaikista ja tästä tehtaasta jonkinnäköinen jälki tonne internettiin ennen kuin tää kaikki siirtyy tonne Helsinkiin. Ja paljonhan voisi puhua, minkä takia tää nyt tehdas suljetaan ja minkä takia kaikki siirretään tonne Helsinkiin. Mutta mä en koe olevani se oikea ihminen kertomaan niistä asioista. Se voi tehdä sitten joku muu, jolla on kaikki paperit edessään ja tietää kuinka paljon soopaa sieltä Helsingin päästä puhutaan. Mutta pitemmittäni puheitta lähdetään kattelee meidän työpaikkaa. Siihen kaikkein kiireisimpään aikaan meillä oli täällä noin 8 eri paperilaatua, jokaiselle 3 eri kokoa ja jokaiselle vähintään 1 rivi, mikä tarkoitti sitä, että välillä täällä teki todella tiukkaa saada paperia yhtään mihinkään, puhumattakaan sitten erikoispapereista eli niin kutsutuista testirullista, mitä sitten oli laidasta laitaan todella paljon. Ja näitä papereita tuli ihan pitkin poikin sieltä sun täältä. Tuli Suomesta, Ruotsista, Norjasta ja Venäjältä. Tosin nyt näin loppuaikoina se Venäjä on jäänyt pois sattuneista syistä. Niin hyvinä vanhoina aikoina meille saattoi tulla 5-6 rekkaa päivässä, mikä tarkoitti noin 200-250 tonnia paperia päivässä. Täällä oli välillä vähän ahasta ja kiirettä oli. En kyllä muista milloin viimeksi täällä olisi ollut näin tyhjää. Vähin käy ennen kuin loppuu täälläkin. Täällä on semmonen kaverini nykyään töissä, että on ehkä parempi olla vähän hiljempaa. Jos se saa meidät kiinni täältä, niin se alkaa kertoa teille rikostilastoista ja vieraslajeista ja hemmetti, että ehkä parempi, että luikitaan äkkiä karkuun ennen kuin se saa meidät kiinni täältä.
kattokaa. Meillä on täällä vielä niin painonipeltejä talossa, ihme kyllä. Siihen vanhaan hyvään aikaan, kun täällä oli vielä oikeasti kiire, näitä niin painonipeltejä saattoi mennä jopa 5000 päivässä, tai ainakin se on se meidän paras. Ja meni tuuppataan tuonne koneeseen roboteilla. Helsingissä niitä ei oo, ne joutuu tuuppaamaan sinne käsin. Sange ikävää, voi käydä vähän se olkapäälle. Suuri ja mahtavaa postitus. Tässä on kyllä semmonen paikka, missä mä en oo tehnyt töitä juuri ollenkaan. Tosi paljon härpäkkeitä, mitä mä en oo käyttänyt ikinä enkä osaa. Ja niin kuin omalta osaltaansa tämähän on niin kuin iso ja tärkeä osa tätä meidän tuotantoa. Tai oli. Mut välillä silti niin kuin itsestä niin kuin aina niin tuntunut, että on tavallaan vähän niin kuin unohtunut paikka. Että täällä on ne raskaan työn raataat, mitkä välillä vähän ehkä unohtuu. Kiitokset teille silti. Just gon' do me worse. So if they all no good, I'll just be bad with you. Cause my mother told me as a child, boy, don't play around with fire, cause you might just end up getting burned. And I know the wicked never rest, so I always try my best, but there's some lessons hard for me to learn. Viimeinen virallinen työpäivä. Päivä ennen joulua. Joo, eilen on ollut viimeinen päivä, kun täällä niin painettaa lehteä ja täällä on torni pistetty pimeäksi. Ja on ollut kiire. Tänne on jätetty rullani purkuni vaiheeseen ja tuolla takanakin vielä niin paperia. Ei sillä nyt oikeesti ole tässä kohtaa enää mitään väliä, mutta niin naurattaa vaan. Tämmösiä nämä viimeiset päivät on. Tämä oli Tantelun talon historian viimeinen työ, minkä tein. Se on siinä. Se on siinä.
oon ollut täällä töissä 12 vuotta, mikä on todella lyhyt aika verrattuna siihen, että Aamulehteä on täällä Tampereella tehty 144 vuotta. Se on ihan käsittämättömän pitkä aika. Siihen mahtuu satoja, ellei jopa tuhansia ihmisiä ennen meitä, ketkä tätä on tehnyt. Se on jotenkin tosi haikea ajatella, että 144 vuotta tamperelaista historiaa tulee loppumaan meidän vahtivuorolla, vaikka se ei tietenkään ole mitenkään meidän syy, mutta haikeeta yhtä kaikki. Mä tahdon kiittää teitä kaikkia näistä kuluneista vuosista. Toivon teille kaikkia hyvää. Mä uskon, että tää ei ole hyvästit, vaan näkemiin. Me nähdään nyt tässä matkan varrella vielä varmasti siellä sun täällä. Mutta just nyt se on valot pois. Joo, se oli minä.